Jokainen haluaa antaa lapsille parhaat mahdolliset eväät elämään. Kaikkien tulevaisuus riippuu siitä, miten tämän päivän oppilaat oppivat. Miten hyvin oppiminen on pysynyt muuttuvan maailman mukana? Maailma perustuu vuorovaikutukseen toisten ihmisten kanssa ja vaikuttaa siihen, mitä taitoja tarvitaan. Ulkoaopettelun on korvannut taito ottaa asioista selvää, keskustella ja luoda verkostoja. Myös yksilöllisyys koetaan eri lailla kuin ennen. Meillä on erilaiset tunteet, tarpeet ja ominaisuudet. Nykyään arvostamme rohkeutta ja persoonallisuutta niin ihmisissä kuin esineissäkin. Oppimisen tulisi vastata sitä yhteiskuntaa, johon osaavia ihmisiä niin kovasti tarvitaan. Muuten oppimiseen käytetty aika ja raha menevät hukkaan. Miten vuorovaikutus ja yksilöllisyys näkyvät nykyisessä oppimisympäristössä? Entä hyvinvointi tai inspiraatio? Martela vastaa tulevaisuuden haasteisiin jo tänään. Jos tavoitteena on yksilöllinen, sosiaalinen, hyvinvoiva ja inspiroitunut oppija, täytyy myös oppimisympäristöstä löytyä samoja asioita. Vain ympäristö, joka on aidosti sosiaalinen, voi innostaa ottamaan kontaktia ja oppimaan ryhmätyöskentelytaitoja. Vuorovaikutus on myös sitä, että ympäristö sopeutuu eri tilanteisiin, aivan kuten ihmisetkin tekevät. Ympäristön tulee huomioida oppijan yksilöllisyys. Sen täytyy voida muuttua oppijan ja opettajan tarpeiden mukaan. Fyysinen hyvinvointi vaikuttaa henkiseen hyvinvointiin. Kun kaikki oppilaat eivät ole samasta muotista, ei kalusteidenkaan pidä olla. Myös valaistus ja akustiikka vaikuttavat ympäristön viihtyvyyteen, ja nykypäivän oppimisympäristön tulee myös mahdollistaa teknologian hyväksikäyttö oppimisessa. Kuka tahansa voi inspiroitua, jos ympäristö on positiivinen ja tarjoaa virikkeitä, värejä ja mahdollisuuksia. Mitkä asiat inspiroivat sinua? Tutkimustulokset osoittavat, että oppimisympäristöllä on suuri vaikutus oppilaiden motivaatioon, oppimistuloksiin ja hyvinvointiin, opettajia unohtamatta. Nykyaikaiset oppimisympäristöt eivät välttämättä maksa vanhanaikaisia enemmän, mutta niillä saavutetaan entistä paremmin maailmanluokan oppimistulokset. Lasten ja nuorten unelmana on vain luokka, joka olisi nykyaikainen. Kyllähän sekin vähän vaikuttaa siihen, että miltä näköinen luokka on. Jotenkin on kivempi opiskella. On se nyt kivempi, jos on joku vähän semmoinen kivempi paikka, että jos semmoinen ihan semmoinen anke. Kaikilla on varmaan parempi mieli, kun on kivempi ympäristö. Ja tää on paljon enemmän tätä nykyaikaa, paljon uudemman näköistä. Kyllä vähän jotenkin raikkaampi fiilis, semmoinen iloisempi tulee siihen. Mun unelmaluokka on puhdas ja siisti. Ainakin sohva. Iso sohva. Pelikonsoleita. Pehmeät sohvat ainakin. Ja uusia pulpetteja ja tuoleja. No sitten ei tylsää mennä mihinkään luokkaan. Ja sitten siellä olisi kaikissa luokissa olisi helppo oppia. Kuka tahansa voi inspiroitua, ja mikä tahansa tila voi olla inspiroiva. Martelan ratkaisuilla inspiraatio voi levitä vaikka tila kerrallaan. Luokkahuoneesta käytäville, käytävistä aulatiloihin ja aulatiloista aina ulkoympäristöön asti. Ja kun oppimisympäristö on nykyaikainen, voivat sitä käyttää muutkin kuin koululaiset, eikä tilojen tarvitse jäädä päivittäin tyhjilleen. Kouluissa on meidän kaikkien tulevaisuus, ja lopulta kyse on arvovalinnoista, joihin me kaikki vaikutamme. Mikä sinusta on tärkeää? Mikä sinua inspiroi?